Antes de empezar, quisiera, bueno, venía con frío y ahora tengo calor, parece que fue por la alabanza. Y antes de empezar quisiera orar brevemente con ustedes para que el Señor sea quien se glorifique en esta tarde. Tässä aluksi haluaisin rukoilla lyhyesti teidän kanssanne, josta Herra olisi se, jota tässä kirkastetaan tänä päivänä. Padre, te damos gracias. Herra, me kiitämme sinua. Porque cada uno de tus hijos es una perla. Koska jokainen sinun lapsistasi on helmi. No importa lo que nosotros pensemos. Ei ole väliä sillä, mitä me ajattelemme. No importa lo que piensen los enemigos. Ei ole väliä siitä, mitä viholliset ajattelevat. Pero lo que tú piensas de nosotros es que somos perlas en tus manos. Mutta se, mitä sinä ajattelet meistä, että olemme helmiä. Te damos gracias por tu Hijo amado. Me kiitämme sinun kallista pojastasi, rakkaasta pojastasi. Te damos gracias por ese cordero inmolado, Herra, me kiitämme siitä karitsasta, a través del cual tú nos miras. jonka kautta sinä meitä katsot. En esta hora pedimos te glorifiques, Ja me pyydämme, että sinä kirkastat itsesi. de gloria y honra a tu nombre Ja annamme kunnia sinun nimellesi y también a tu palabra, ja myös sinun sanallesi. porque tu palabra es eterna sobre los cielos. Koska sinun sanasi on ikuinen taivaassa. Tú dijiste cielos y tierras pasarán, pero mis palabras no pasarán. Sinä sanoit, että taivas ja maa häviävät, mutta minun sanani ei katoa ikinä. Okay. En el nombre de Jesús oramos y esperamos una bendición. Rukoilemme Jeesuksen nimessä ja odotamme siunausta. Y yo quiero hablar sobre un pasaje que es bastante conocido, Ja tulen puhumaan sellaista Raamatun joka on aika tunnettu. por lo menos los que son cristianos, hasta desde niños, han oído mucho ese pasaje. Ainakin ne, jotka ovat olleet lapsesta asti uskossa, ovat kuulleet useinkin tästä sanakohdasta. Pero no lo quiero hacer descontextualizándolo de su contexto. Mutta en tee sitä sillä tavalla, että puhun sitä samaa tekstiä niin kuin uudestaan. Por eso no me quiero atar versículo a versículo, sino poderles hacer como una síntesis. Vaan haluan tehdä ikään kuin semmoisen synteesin siitä, yhteenvedon siitä kaikesta, mitä siinä puhutaan. Primeramente, les invito a que abran su Biblia en Primera de Samuel, capítulo 16. Ja pyydän teitä avaamaan Raamatut ensimmäistä Samuelin kirjasta luvusta 17. Es el pasaje bastante conocido sobre cómo Samuel ungió a David. Ja se on hyvin tunnettu Raamatun kohta siitä, kuinka Samuel voitteli Daavidin. Primera de Samuel, capítulo 16. Eli ensimmäinen Samuelin kirja luku 16. Dijo Jehová a Samuel: ¿Hasta cuándo llorarás a Saúl, habiéndolo yo desechado, para que no reine sobre Israel? Herra sanoi Samuelille, kuinka kauan sinä nyt surra Saulia? Minä olen hylännyt hänet. Hän ei enää saa olla Israelin kuningas. Samuel llevaba tiempo, nunca más había visto a Saúl, pero Samuel llevaba tiempo llorando a Saúl. Vaikka Samuel ei koskaan nähnytkään Saulia, hän niin kuin pitkän aikaa suri Saulia. Samuel lloraba y no sin razón. Ja Samuel itki, mutta ilman syytä. Pero Dios le dijo que no llorara más, que él había desechado. Mutta Herra sanoi hänelle, että älä itke enää, koska Herra itse on hylännyt hänet. Al rey Saúl. Tämä kuningas Sauli. Pero para entender el dolor de Samuel, tenemos que pensar en lo que significó para Samuel
la desobediencia de Saúl. Mutta jotta voisimme ymmärtää Samuelin surun, niin meidän pitää ymmärtää, miten Saulin tämä tottelemattomuus vaikutti Samueleen. Samuel era profeta de Israel. Samuel oli Israelin profeetta. Pero Samuel era también un juez en la época de los jueces de Israel. Mutta hän oli myös tuomari silloin tuomarien aikana Israelissa. Y Dios había obrado a través de Samuel muchas veces. Jumala oli monta kertaa tehnyt työtään Samuelin kautta. Y en esa época de los jueces no había profeta como Samuel en Israel. Ja silloin tuomarien aikaan ei ollut sellaista profeettaa kuin Samuel Israelissa. Y si ustedes leen desde el capítulo 7 de Primera de Samuel, se van a dar cuenta Ja jos luette sieltä 7. luvusta alkaen, niin huomaatte, cómo Samuel después fue un hombre tan consagrado kuinka Samuel oli hyvin tämmöinen pyhittynyt, Jumalalle pyhittynyt mies. y para él lo que Dios dijera era lo primero. Ja hänelle oli aina niin kuin ennen kaikkea se, mitä Jumala puhui. Y como Samuel, ahí en el capítulo 7 de Samuel, de Primera de Samuel, Samuel prepara al pueblo para una importante batalla que tuvieron contra los filisteos. Ja sieltä voi lukea sieltä luvusta 7, kuinka Samuel valmisti kansaa tällaiseen tärkeäseen taisteluun, mikä heillä oli filistealaisia vastaan. Samuel dice a los hijos de Israel que se prepararan delante de Jehová, quitando delante de ellos todo Dios extraño. Ja Samuel kehotti kansaa valmistautumaan sille, että he hylkäävät kaikki ne muut epäjumalansa. Toda adoración falsa y extraña. Kaiken sen väärän kuvanpalvelun, Jumalapalvelun. Y Samuel mandó a que ellos destruyeran sus altares y sus ídolos. Ja hän käski heidän hajottaa heidän epäjumalansa ja niiden alttarit. Y ellos así hicieron. Ja kansa teki juuri näin. Pero venían entonces, Samuel convocó al pueblo para reunirse delante de Jehová y adorar. Ja sitten Samuel kokosi kansan, että he kokoontuisivat Herran eteen. Y estando los filisteos, habiendo entendido que ellos venían a adorar, ja kun filistealaiset ymmärsivät, että he olivat tulleet palvomaan, salieron contra Israel. niin silloin he hyökkäsivät Israelia vastaan. Y los hijos de Israel se llenaron de miedo. Ja silloin israelaiset täyttyivät pelosta. Y los hijos de Israel le pidieron, por favor, a Daniel. Tenían el mismo, a Samuel, tenían el mismo Dios, pero ellos dijeron a Samuel, por favor, no dejes de rogar por nosotros delante de los filisteos. Ja silloin nämä israelilaiset, kun he peljästyivät, he pyysivät Samuelia, että hän niin pyytäisi ikään kuin armoa näiltä filistealaisilta. Ellos sintieron que estaban tan mal delante de Dios. Tai koska he kokivat, he olivat niin huonosti tavallaan niin kuin siellä Herran edessä. Que posiblemente Dios los iba a dejar en manos de sus enemigos. Ja he pelkäsivät, että Jumala jättäisi heidät sinne vihollisten käsiin. Y Samuel no salió allí como el ungido de los ungidos. Ja Samuel ei tullut esiin sinne niin kuin voideltujen voideltu. Y no dijo Samuel, no mírenme a mí que soy fuerte y estoy frente a este pueblo. Ja hän ei sanonut, että katso minua, että minä olen vahva ja olen tämän kansan edessä. Y Samuel tampoco dijo, mírenme a mí que soy tan perfecto delante de ustedes. Eikä hän myöskään sanonut, että katsokaa minua, että minä olen niin täydellinen tässä teidän edessänne. Pero Samuel, como profeta de Dios, que iba a presentar al pueblo delante de Dios, Mutta Samuel, joka tuli niin kuin edustamaan kansansa sinne Jumalan eteen profeettana, y entendiendo la misericordia y la gracia de Dios, ja kun hän ymmärsi Jumalan armon suuruuden, que no era ni por sus obras siquiera, eikä se edes johtunut heidän teoistaan, aunque era un hombre íntegro delante de Dios, vaikka hän oli semmoinen täydellinen tai kokonaisvaltainen Herran palvelija Jumalan edessä.
a pesar de su integridad, él no confió en su integridad. Mutta siitäkään huolimatta hän ei uskonut eikä luottanut siihen omaan hyvyyteensä. Él confió en otro Vaan hän luotti toiseen, que es íntegro. toiseen, joka on semmoinen kokonaisvaltainen. Y miren, si quieren no busquen, oigan, abran los oídos, es mejor así, porque a veces ocurre en distracción cuando uno manda a buscar la cita. Pero cuando ellos pidieron eso, miren lo que dice, Samuel tomó un cordero. ¿Quién es el cordero en la Biblia? Eli sitten täällä sanotaan, että silloin Samuel otti karitsan. Kuka Raamatussa on karitsa? Samuel tomó un cordero de leche y lo sacrificó entero en holocausto a Jehová. Ja Samuel uhrasi karitsan kokonaan polttouhrina Herralle. ¿Y quién era ese cordero que más tarde, muchos siglos después, iba a ser sacrificado? Ja kuka on se karitsa, joka paljon myöhemmin Por los uhrattiin pecados del pueblo. kansan syntien tähden? Él, en ese cordero, él confiaba. Hän luotti tähän karitsaan. En el cordero de Dios, que Jumala. quita el pecado del mundo. Jumalan karitsaan, joka poistaa maailman synnit. Él no confió en sí mismo. Ei hän luottanut omaan itseensä. Dice, Samuel tomó un cordero de leche y lo sacrificó entero en holocausto a Jehová. Y clamó Samuel a Jehová por Israel. Y Jehová le oyó. Ja sitten kun Samuel uhrasi karitsan polttouhrina Herralle, hän huusi Herraa israelaisten puolesta ja Herra vastasi hänen rukoukseensa. Y le oyó porque tenía la confianza puesta en el cordero, Ja Herra kuuli häntä, koska hän oli laittanut toivonsa karitsaan, en el Dios de Israel. Israelin Jumalaan. Y eso se puede ver más adelante. Ja voimme nähdä myös myöhemmin, Porque cuando tuvieron la victoria que tuvieron, koska silloin he saavuttivat sen voittonsa, entonces, como conocemos en la historia, Samuel tomó una gran piedra niin tiedämme, että Samuel otti sitten suuren kiven y la puso entre Mispa y Sen. ja hän laittoi sen kiven Mispan ja Seenin välille. Y le puso por nombre Eben Ezer, Ja hän laittoi kivelle nimeksi Eben Eser, que tanto lo decimos, hasta aquí nos ayudó el Señor. joka tarkoittaa, että tähän asti Herra on auttanut meitä. Porque Ebenezer significa en el hebreo piedra de ayuda. Koska Eben Eser tarkoittaa hebreaksi avukiveä. Y esa piedra de ayuda, esa roca de ayuda, Ja tämä avunkivi, se avunkallio, es también la misma persona. on myös se sama henkilö. Es el Cordero de Dios. Jumalan karitsa. Es Jesús el Mesías. Se on Jeesus Messias. Es Yeshua HaMashiach, Hän on Jeesus Messias, que vino mucho tiempo después. joka tuli sitten paljon myöhemmin. Es interesante que cuando ya Samuel, aquí para las madres y los padres que piensan que Dios les llamó a tener hijos perfectos, Ja täällä äidit ja isät, jotka ajattelevat, että Jumala kutsui heitä tekemään täydellisiä lapsia. y luego dolorosamente ven que no lo tienen. Ja sitten he murheellisesti näkevät, että ei se onnistunutkaan. Porque mientras son pequeños, tú le puedes decir a tu hijo, siéntate aquí, Ja silloin kun lapset ovat pieniä, voit sanoa heille, että istu tähän. y haz esto y haz lo otro. Haz esto y haz lo Niin, otro. tee tätä ja tee tuota. Pero no te va a dar ningún valor que tus hijos sean modelos, Mutta sinulle ei ole mitään virkaa sillä, että sinun lapsesta tulee malle. Lo importante para Dios es que seas un padre, una madre, Vaan tärkeintä Jumalalle, että sinä olet sellainen isä tai äiti, que para ti Dios sea lo primero. että sinulle Jumala on ensisijalla. Aunque tus hijos escojan otro camino. Vaikka sinun lapsesi valitsisivat toisen tien. Y un dolor de Samuel tuvo que ser que llegando a su vejez,
Ja Samuel oli suuri tuska siitä, että sitten kun hän oli vanha, tomó a 2 de sus hijos para que fueran jueces, hän valitsi 2 pojistaan, jotta heistä tulisi tuomareita. que le sucedieran a él, Ja mitä tapahtui heille? que vienen en sucesión después de él. Ja he tekivät omat päätöksensä sitten. Y esos 2 hijos, lo podemos ver después en el capítulo 8, que esos 2 hijos se corrompieron. Mutta voimme nähdä sitten, että nämä 2 Samuelin poikaa, niin he tekivät niin kuin tosi pahasti kaiken. Y esos 2 hijos, como hay mucho dentro de los ministerios hoy, del ministerio del Señor, Ja nämä 2 poikaa, ja samoin kuin on tänä päivänä monissa palvelustehtävissä, amaron más el dinero, he rakastivat enemmän rahaa, hicieron soborno, amaban el soborno, el soborno. Amaron el soborno es cuando yo te doy dinero eli siis ottivat lahjuksia vastaan. para taparte la boca. No hagas justicia, mira, yo te doy dinero. Eli he eivät tehneet siis oikeutta. Y ellos eran jueces. Se supone que los jueces tienen que hacer justicia al agraviado. Ja he olivat siis tuomareita, ja tietenkin tuomareiden pitäisi olla oikeudenmukaisia. Pero ellos no hacían justicia. Mutta he eivät jakaneet oikeutta, Porque se corrompieron. vaan he niin kuin tekivät väärin, olivat tällaisia korruptoituneita. Entonces se enteraron los jueces, todos los ancianos se enteraron y vinieron a donde estaba Samuel y dijeron, no queremos más a tus hijos. Ja siksi nämä Israelin vanhimmat kokoontuivat ja tulivat Samuelin luo, ja he sanoivat, että he eivät enää halua hänen poikansa palvella. Y por consiguiente era decir también, no te queremos más a ti, Samuel. Ja samalla tietenkin tarkoitti, että emme halua sinuakaan enää. Ellos ni consultaron a Dios. Ellos ni He consultaron a eivät edes Dios. kysyneet Jumalalta. Nosotros queremos un rey, como lo tienen todas las naciones. He sanoivat, että me haluamme kuninkaan niin kuin kaikilla muillakin kansakunnilla on. Con eso le estaban diciendo, no te queremos a ti, ni queremos a tu rey. Ja sillä he sanoivat niin kuin Samuel, että emme me halua sinua, Nosotros queremos un rey, vaan me haluamme kuninkaan, según nuestra conveniencia. koska se on niin kuin meidän mielemme. Y ellos entonces, vemos en el capítulo 8, cómo decidieron escogerse un rey. Ja niinpä he sitten päättivät valita kuninkaan. Yo no puedo ir a través de todo eso, pero quiero hablar un poco de eso. Eli haluan puhua vähän tästä. Ellos dijeron, constituyenos a un rey que nos juzgue, como hacen en todas las naciones. Ja he halusivat heidät siis kuninkaan johtamaan, niin kuin kaikilla muillakin kansoilla on. Pero si leemos Deuteronomio 17:14, Mutta jos luemme 5. Mooseksen kirjasta 17 ja 14, en Deuteronomio 17:14 hay un mandamiento para Israel. mutta siellä on käsky Israelille. Dios había dicho, yo voy a ser el rey de Israel. Jumala oli sanonut, että minä olen Israelin kuningas. Pero el día que Israel quiera un rey, Mutta sinä päivänä, kun Israel tahtoo itselleen kuninkaan, como hacen todas las naciones, niin kuin kaikilla muillakin on, es muy conmovedor. Hace falta que ese rey, ustedes escogerán un rey que sea de Israel, no puede ser extranjero. eli te valitsette itsellenne kuninkaan, joka on Israelista. Pero ese rey tendrá que venir delante de los que tienen la custodia de la ley. Mutta hänen pitää tulla niiden eteen, joilla on siis tämä laki hallussaan. Y ese rey tendrá, miren qué trabajo tenía ese rey que ellos escogerían, si algún día lo escogerían. Eli se kuningas, jonka he valitsisivat, jos he sen valitsivat, Ese rey tenía que hacerse para sí mismo, no para la gente, no para enseñárselo a la gente, para sí mismo, hacerse una copia explícita, palabra por palabra, de los libros de la ley. niin hänen pitäisi tehdä itseään varten semmoisen kopion tästä Jumalan laista. Para que ese rey tuviera el trabajo de toda su vida
fijarse en ese libro para que su corazón no se llenara de orgullo. Koska hänen pitäisi niin kuin lukea sitä joka päivä, että hänen sydämensä täyttyisi ylpeydestä. Y entonces, como ellos decidieron escoger a un hombre por rey, Ja kun he päättivät sitten valita ihmisen miehen kuninkaaksi, y a Samuel no le agradó, mutta Samuelia ei miellyttänyt tämä asia. Dios entonces le dice a Samuel, no te preocupes, Samuel, que ellos no te desecharon a ti, o sea, te desecharon a ti, pero al final es a mí a quien desecharon. Ja Jumala lohdutti Samuelia ja sanoi, että he eivät ole hylänneet sinua, vaan he ovat hylänneet minut. Y le dice el Señor, protesta solemnemente, una protesta solemnemente contra ellos y muéstrales cómo les tratará el rey que reinará sobre ellos. Mutta siinä Herra sanoi Samuelille, että varoita kuitenkin heitä vakavasti ja muistuta heitä siitä, millaiset oikeudet kuuluvat kuninkaalle, joka heitä hallitsee. Y aquí hay algo para la iglesia y para el pueblo de Dios. Eli tämä oli siis Herran kansalle. Muchas veces escogemos al de bonita apariencia. Monesti valitsemme sen, mikä näyttää ulkoapäin kauniilta. Muchas veces escogemos por la vista. Monesti valitsemme sen mukaan, mitä silmämme näkevät. A lo que parece, Sen mukaan, miltä se näyttää ulkoapäin. pero no es. Mutta ei kuitenkaan sitten ole sitä. Porque vivimos en tiempos en que muchas cosas parecen ser, pero no son. Koska elämme sellaisia aikoja, että monet asiat näyttävät jotain muuta kuin mitä ne oikeasti ovat. Hay muchos super ungidos por allí On monia semmoisia supervoideltuja que luego le dan de bofetada a las congregaciones ja lopulta he niin kuin, tekevät väärin seurakuntaa kohtaan. y también les vacían los bolsillos en grandes estadios. Ja myös he sitten täyttävät taskuunsa tuolla suurilla stadioneilla. Y muchos con falta de discernimiento dicen, yes, sí. Ja monet, jotka eivät niin kuin, tunne kunnolla, niin he ovat sitä mieltä, että kyllä, tämä on oikein. Pero la diferencia en la actitud de Samuel, la de un líder, es que Samuel tuvo dependencia de Dios. Mutta se, millä tavalla Samuel erosi muista johtajista, oli se, että hän oli täysin riippuvainen Jumalasta. Y era importante para Samuel lo que era importante para Dios. Ja hänellä oli tärkeitä ne asiat, jotka olivat Jumalalle tärkeitä. Y Samuel no juzgó por las apariencias. Eikä Samuel tuominut niin kuin ulkonäön perusteella. Y cuando confió en su vista, Ja sitten kun hän luotti näkemänsä, cuando confió en lo que tenía delante de sus ojos, kun hän luotti siihen, mitä hänellä oli silmiensä edessä, fue engañado. niin hänet petettiin. Por eso en el capítulo 8 Dios le dice a Samuel, Ja sen takia luvussa 8 Jumala sanoo Samuelille, ok, ellos quieren rey, explícales, ¿qué hará ese rey de ellos? he tahtovat kuninkaan ja kerro nyt heille, mitä tämä kuningas tulee tekemään heille. Y ahí en el capítulo 8 se ve lo que dice, que las hijas de ellos iban a ser como esclavas, Ja hän sanoo, että heidän tyttäreistään tulee hänen orjiaan, palvelijaan. a estar trabajando para Saúl. He tulevat työskentelemään kuninkaalle Saulille. Los jóvenes más fuertes iban a ser los que iban adelante, tirando de los carruajes de ese rey. Ja teidän kaikkein niin kuin vahvimmat nuorukaisenne tulevat olemaan siellä hänen vaunujensa edessä juoksemassa. O sea, la opción de Dios es desechan mi gobierno y quieren establecer su propio gobierno. Eli he hylkäävät niin kuin Jumalan valtakunnan ja haluavat perustaa oman valtakuntansa. Pues yo les voy a dar un rey que les va a hacer un aguijón. Ja annan heille sellaisen kuninkaan, josta heille tulee sitten niin kuin tämmöinen piikki. Ese rey
les va a dar de bofetadas. Koska tämä kuningas todellakin sitten tulee tekemään heille myös vääryyttä. Hasta que clamen a mí. Aina siihen asti, että he huutavat jälleen minun puoleen. Pero yo no les voy a responder. Mutta silloin minä en vastaa heille. Y a veces ocurre así que en las congregaciones también Joskus näin tapahtuu myös seurakunnissa. hacemos elecciones, Me teemme sellaisia valintoja. Hacemos elecciones en base a los ojos físicos, Teemme nyt niitä kuin fyysisten silmiemme mukaan näitä valintoja. en base al carisma externo, Sen ulkolaisen karisman perusteella. en base a veces también a dones visibles. Ja myös sellaisten näkyvien lahjojen perusteella. Hay personas que hacen cosas en el cuerpo muy callado, On henkilöt, jotka tekevät asioita hyvin tälleen niin kuin hiljaisesti. y la gente no conoce bien ni lo que hacen, Ja ihmiset eivät edes tiedä hyvin, mitä he tekevät. pero están en el lugar correcto, haciendo lo que Dios les mandó. Mutta he ovat siellä oikealla paikalla tekemässä sitä, mihin Jumala heidät kutsui. Y no debemos menospreciar a nadie, Ja meidän ei tulisi väheksyä ketään. porque si menospreciamos a alguien, Koska silloin kun me väheksymme jotain, el Señor mira los corazones niin Herra näkee meidän sydämemme. y sabe muy bien la intención de los corazones. Ja hän tietää hyvin ne sydämen aikeet. Y sabe cuando se establece diferencia entre persona y persona. Ja hän tietää silloin, milloin alkaa tulla eroavaisuuksia ihmisten välillä. No importa que a ti no te guste, Ei ole väliä sillä, että sinua ei miellytä joku asia. no importa que a mí no me guste. Tai minua ei miellytä. Lo importante es, ¿le gusta al Señor? Mutta tärkeintä on se, että miellyttääkö Jumalaa. Y nosotros vamos, porque no tenemos tiempo para ver todo eso, pero ellos quisieron establecer una democracia. Mutta he halusivat perustaa tällaisen niin kuin demokratian. La palabra democracia ya sabemos que es el gobierno demo gente de la gente. Ja tämmöinen demokratia on siis semmoinen kansanvalta. Y rechazaron la teocracia. Ja he hylkäsivät tämän teokratian, eli Jumalan vallan. Teo, Dios, gracia, Tulee siis gobierno sanasta. de Dios. Eli siis Jumalan valtakunnan. Ellos ni siquiera tenían que consultar a Dios porque tenían sus propios deseos. He eivät edes kysyneet Jumalalta neuvoa, koska he tekivät oman tahtonsa mukaan. Y en todo el capítulo 9 vemos cómo es que se elige ese nuevo rey. Ja tässä luvussa 9 näemme sen, kuinka tämä uusi kuningas valitaan. El padre de ese nuevo rey era un hombre de reputación. Eli tämä Saulin isä oli semmoinen mies, jolla oli niin kuin hyvä maine tai suuri maine. Era un hombre valeroso. Ja hänellä oli valtaa. Y tenía un hijo joven, muy bello. Ja hänellä oli nuori poika, joka oli hyvin kaunis, komea. Y todos sabemos ese hijo muy bello. Dice que era, no lo digo yo, dice que entre los hijos de Israel no había otro más hermoso que él. Ja sanotaan täällä, että koko Israelissa ei ollut komeampaa miestä kuin Saul. Lo dice en el capítulo 9, versículo 2. Eli luvussa 9 jakeessa 2 sanotaan näin. Y Dios era un hombre que era líder de líderes. Hän oli sellainen mies, hän oli ikään kuin johtajien johtaja, por apariencia. niin kuin ulkomuodoltaan. Si alguien lo veía decía, ese va a ser nuestro rey. Jos joku näki hänet, niin sanoi, että tuosta tulee meidän kuninkaamme. Y así mismo ocurrió. Ja näin juuri tapahtui. Cuando cuando venía Saúl llegando al lugar donde estaba Samuel, kun Saul tuli siihen paikkaan, missä Samuel oli,
vemos cómo Samuel le empieza a hablar una bendición sobre él. Ja voimme lukea sen, miten Samuel alkaa lukea niin tämmöiset siunauksen sanat Saulille. Y dice en el versículo 20, ¿para quién es todo lo que hay de codiciable en Israel? Kenellepä Israelissa kuuluisi kaikkein paras, Sino para ti y para toda la casa de tu padre. ellei sinulle ja sinun suvullesi. A pesar de que él era de la tribu de Benjamín, Siitä huolimatta, että hän oli Benjaminin heimosta. y Saúl protesta y dice, ¿por qué yo? Si soy de la tribu más insignificante de Israel. Ja Saul vielä sanoi, että miten jos minä olen benjamilainen, Israelin pienimpään heimoon kuuluva. Pero para colmo, de la familia más insignificante dentro de la tribu de Benjamín. Ja tästä suvusta, kaikkein niin kuin mitättömästä suvusta Benjaminin heimosta. Y ahí se le da a conocer como él fue escogido por rey. Ja hänestä sitten tuli tämmöinen niin kuin kuningas. Y se establece este rey que tenía muy hermosa apariencia. Ja tästä miehestä tuli kuningas, joka oli ulkomuodoltaan hyvin komea. Pero temía más lo que el hombre pensaba de él Mutta hän pelkäsi enemmän sitä, mitä ihmiset puhuvat hänestä, que a lo que Dios pensaba de él. kuin se, mitä Jumala ajatteli hänestä. Tenía gran temor del hombre Saúl. Saul pelkäsi paljon ihmisiä. Y eso le llevó a que Dios los echara. Ja se johti siihen, että Jumala tuli hylkäämään hänet. Y estábamos en ese punto en que Samuel, después que Saúl fue desechado, Samuel lloró mucho a Saúl. Ja sen jälkeen sitten, kun Saul hylättiin, niin Samuel itki paljon Saulin vuoksi. Y ya Dios le dijo, ya basta, no llores más. Ja silloin Jumala sanoi hänelle, että älä itke, nyt riittää jo. No llores más ese rey porque yo lo deseché. Älä itke enää sen kuninkaan vuoksi, koska minä itse hylkäsin hänet. Y lo que hizo fue, siguiendo las instrucciones de Dios, Samuel buscó a la familia de Esaí. Ja sitten Jumalan ohjeiden mukaan Samuel etsi Isain perheen, para ungir a uno de sus hijos. jotta hän voittelisi yhden hänen pojistaan. Y vemos cómo en el contexto familiar, en el contexto social, Ja voimme nähdä, miten tällaisessa niin kuin sosiaalisessa kontekstissa en el contexto además eclesiástico, ja myös tämmöisessä niin kuin seurakunnan kontekstissa el hombre tiende a juzgar por las apariencias. ihmisellä on taipumus tuomita ulkonäön perusteella. Porque aún aquí en el contexto familiar Ja myös jo tässä perheen sisäisessä kontekstissa vemos a un padre que tenía en poco al hombre que Dios sí se escogió porque era conforme a su corazón. Eli jopa tämä isä niin kuin ihmetteli tätä, mitä niin kuin Herra katsoi sydämeen. Y cuando le dice a Isaí, llama a tus hijos, Ja kun sitten Samuel käski Iisaita kutsumaan poikansa, Esaí vino con 7 hijos. niin hän tuli 7 pojan kanssa. Y cuando hasta el propio Samuel fue confundido. Ja jopa Samuel itse hämmentyi siinä tilanteessa. Porque vemos el versículo 6, dice, y aconteció que cuando ellos vinieron, él vio a Eliab. Ja jakeessa 6 sanotaan, kun he tulivat ja Samuel näki Eliabin. Y se dijo, de cierto delante de Jehová está su ungido. Hän ajatteli, että hän se on, nyt on Herran edessä hänen voideltunsa. Y Jehová respondió a Samuel, no mires a su parecer, Mutta Herra sanoi Samuelille, älä katso hänen niin kuin ulkonäköään, ni a lo grande de su estatura. äläkä hänen kokoaan. El propio padre
vamos a ver cómo también hacía esto el padre de esta familia. Ja voimme nähdä, miten tämä perheen isä itsekin niin kuin toimi tällä tavalla. Y cuando un padre de familia o un pastor o un líder hace esto que hizo Esaí, Ja silloin kun perheen isä, pastori, seurakunnan johtaja toimii tällä tavalla kuin tämä Isai, no es raro que los hermanos, o sea, los otros hijos de ese padre, niin ei ole ihmeellistä, että ne muut tämän isän pojat o que la congregación, o sea, los que están bajo la supervisión de ese pastor que hace así, tai tämän seurakunnan alaisuudessa olevat seurakuntalaiset, tai seurakunnan pastorin alaisuudessa olevat seurakuntalaiset, adopten una misma postura, niin toimivat niin kuin samalla tavalla. que juzguen por las apariencias Eli he tuomitsevat niin kuin ulkopuolen mukaan, y no según el espíritu. eikä hengen mukaan. Y él le dice, no mire a su parecer ni a lo grande de su estatura porque yo lo desecho. Eli Herra sanoi silloin Samuelle, että älä katso hänen kokoaan ja komeutta, sillä minä en hänestä välitä. Porque Jehová no mira lo que mira el hombre, Jehová mira el corazón. Koska Herra ei katso kuten ihminen, Herra näkee sydämen. Pues el hombre mira lo que está delante de sus ojos, Vaan ihminen katsoo sitä, mitä hänen silmiensä edessä on. pero Jehová mira el corazón. Mutta Herra katsoo sydämen. Lo que nosotros pensamos ahora mismo, puede que no lo sepa el que está a tu lado, Se, mitä me juuri nyt ajattelemme, sitä ei varmaan tiedä vieressä olija. pero Dios mira el corazón. Mutta Jumala näkee sydämen. Entonces, es interesante, conocemos el relato bíblico, yo no voy a ir versículo por versículo, Niin en käy tätä nyt ihan jakeelta läpi. pero quise destacar los versículos que tienen que ver con este aspecto. Mutta halusin nostaa esiin ne jakeet, jossa tätä asiaa käsitellään. ¿Por qué Isaí hizo pasar por delante suyo 7 hijos? Miksi Isai kutsui hänen Samuelin nähtäväksi nämä 7 poikaa? O sea, lo hizo pasar por delante de Samuel. Pero Samuel, ni uno de los hijos, cada vez que Samuel decía, por ejemplo, este es, Dios le decía, no, yo lo desecho. Eli joka kerta kun Samuel ajatteli, että tämä se on, niin Herra sanoi, että ei se ole tämäkään. Y Samuel seguía diciendo, ah, seguramente es esto. Y Dios le decía, no, yo lo desecho. Ja jokainen, jota Samuel sitten ajatteli, että tämä se on, niin Herra oli sitä mieltä, että ei ole. Hasta que pasaron los 7 hijos. Ja siihen asti, että kaikki 7 poikaa oli käyty läpi. Parecía que no había más. Ja näytti siltä, että ei ollut enempää. Y cuando hizo pasar sus 7 hijos delante de Samuel, Samuel dijo a Esaí, Jehová no ha elegido a estos. Ja sanotaan, että Isai toi 7 poikaansa Samuelin eteen, mutta Samuel sanoi Isaille, Herra ei ole valinnut ketään näistä. Y le pregunta, no tienen más hijos, son esos todos tus hijos. Ja sitten Samuel kysyi häneltä, tässäkö ovat kaikki sinun poikasi? Vemos un padre que hace diferencia entre hijo e hijo. Ja näemme siinä, että isä niin kuin erotteli niitä poikia. Muchos tienen dolores aquí, yo lo sé. Monilla ehkä täälläkin on kipuja tällaisesta asiasta. A causa de padres que hacen diferencia entre hijos e hijos. Sen vuoksi, että vanhemmat ovat jotenkin pitäneet toisia lapsia parempina kuin toisia. Otros en su trabajo, la sociedad, el jefe, hace diferencia. Tai voi käydä, että sama tapahtuu yhteiskunnassa tai työpaikalla. Vivimos en la época del mobbing. Me elämme sellaista aikakautta. Mobbing en inglés Mobbing es cuando una persona en un lugar es rechazado. Eli se tarkoittaa sitä, että tämmöistä niinku kiusaamisen aikakautta, että joku hylätään jossain paikassa. Puede ser un rechazo bien sofisticado. Se voi olla hyvin tämmöinen niinku hienolaatuinenkin, hienovarainen hylkääminen. No siempre que te rechacen tienen que ser que te den una bofetada, literal, con un puño en la cara.
Ei se ole aina sitä, että sinua lyödään niin kuin nyrkillä naamaan. Pero hay muchas maneras. Ignorarte, Mutta se voi olla monesti vaikka semmoista välinpitämättömyyttä. burlarse, Tai että puhutaan pahaa sinusta. menospreciarte, Tai väheksytään. tenerte en poco. Tai niin kuin, ei pidetä sitä sinua minä. Y cuando él llama que pasen por delante, yo pide, no hay alguien más. Ja sitten kun Samuel kysyy, että eikö ole niin kuin enempää poikia. Entonces fue que él se acordó, sí, tengo uno que es el que cuida las ovejas. Ja sitten vasta tämä Isai vastaa, että joo, on minulla vielä yksi, joka voi noita lampaita paimentaa. Y fue así que hicieron venir al que tenía olor a ovejas. Ja hän varmaan niin oli tämmöinen, joka haisi lampaille. Y lo ungen. Ja hänet sitten voidellaan. Y ya sabemos en los capítulos sucesores, Ja tiedämme jo tulevista jakeista, como no de inmediato, pero cómo David llegó a ser el rey de Israel, elegido no por los hombres, sino por Dios. tiedämme siitä, että miten Daavidista sitten tuli, ei heti, mutta pikkuhiljaa sitten se Israelin kuningas, ja hän oli se Jumalan valitsema kuningas. Porque a Dios nadie lo puede meter en un molde. Koska Jumalaa ei kukaan voi laittaa muottiin. Y cuando uno intenta poner algo a Dios en un molde, Ja kun joku yrittää laittaa siihen muottiin o en una caja, tai laatikkoon, Dios se sale de ahí. niin Jumala kyllä pääsee sieltä pois. Porque a Dios nadie lo puede meter en un molde. Koska Jumala ei kukaan voi laittaa mihinkään muottiin. Así que no intentes ser igual a nadie. Eli älä yritä olla samanlainen kenenkään kanssa. Dios te necesita tal como eres, Jumala tarvitsee sinua juuri sellaisena kuin sinä olet. con olor a lo que sea, Ja voi tuoksua tai haistaa mille tahansa. con defectos en el habla, como tuvo por ejemplo Moisés, Sinulla voi olla puheenvaikeuksia, niin kuin Mooseksella oli. sin que hayas ido a estudiar a un seminario. Et ole ehkä opiskellut missään seminaarissa. Pero lo importante es que te puedas ver con los ojos que Dios te ve, Mutta tärkeintä on se, että voit nähdä itsesi Jumalan silmin. pero que puedas ver a otros con los ojos que Dios ve también a otros. Ja että voisit nähdä myös toiset Jumalan silmin. Y vemos en esa historia como el despreciado, el ignorado, Eli ja voimme nähdä tässä tarinassa, miten se, jota pidettiin niin kuin vähäpitäispätöisenä tai ei minä, fue el mismo que después salva a Israel de aquel gigante Goliat. hänestä tulee sen, joka pelastaa Israelin tämän Goliat-jättiläisen käsistä. Cuando se estaba dando aquel momento con el gigante, David estaba en la casa de su padre. Ja silloin kun tuli tämä tapahtuma Goliatin kanssa, niin David oli isänsä kodissa. Y Isaí, el padre de David, le dice a David, ve a donde están tus hermanos para que le lleves alimentos. Ja silloin Isai lähetti poikansa Davidin tänne veljien luokse, jotta hän veisi heille ruokaa. Eso está en el capítulo 17. Ja tämän löydätte luvusta 17. Y cuando él llega a aquel lugar se encuentra aquel gigante que está provocando al ejército del Dios viviente. Ja kun hän pääsee perille, niin hän näkee sen tilanteen, missä tämä Goliat uhkaa koko Israelin armeijaa. Y él llega y David se queda perplejo y dice, ¿quién es este incircunciso que está tentando a los escuadrones del Dios viviente? Ja sitten David siinä sanoo, että mikä on tuo ympärileikkaamaton oikein on, kun hän uskaltaa pilkata elävän Jumalan taistelurivejä. Y lo primero que hizo que fue también desechado por sus hermanos, fue preocuparse por sus hermanos. Ja se ensimmäinen asia, mitä tämä, jota niin kuin omat veljet väheksyivät, niin hän oli huolissaan
kuitenkin niistä omista veljestään. Él quería saber acerca de su hermano en el versículo 22 y pregunta acerca de ellos, si estaban bien. Ja hän halusi tietää, kuinka hänen veljensä voi, oliko heillä kaikki hyvin. Y cuando él supo todo lo que estaba pasando y dijo, ¿quién es este incircunciso que viene contra el ejército del Dios viviente? Ja kun hän sitten sai tietää, mitä siellä tapahtui, niin hän tosiaan sanoi tuon, että mikä tuo ympärileikkaamaton on, joka uhkaa elävän Jumalan armeijaa. Uno de los hermanos, Eliab, lo oyó. Ja yksi näistä veljistä, Eliab, kuuli, mitä David sanoi. Y en lugar de ponerse contento, Ja sen sijaan, että hän olisi ollut tyytyväinen siihen, dijo, ¿qué hace este aquí en medio de la congregación? niin hän sanoi, että mitä ihmettä tämä täällä tekee meidän keskuudessamme. Lo menospreció. ¿Para qué vino este hoy aquí en medio de la congregación? Ja hän niin kuin ihmetteli ja väheksyi veljensä, ihmetteli, että mitä tämä tuollainen tekee siellä. ¡Qué sorpresa, David! No esperábamos verte aquí. Mikä yllätys, emme odottaneet näkevämme sinua täällä. Te hacíamos allá con las ovejas porque nada más que eres bueno para eso. Sinuthan jätettiin sinne hoitamaan niitä lampaita, siihenhän sinä kelpaat. ¿Y para qué has venido acá? Versículo 28. Eli jakeessa 28 sanoi, että mitä sinä tänne tulit. ¿Y a quién has dejado aquellas pocas ovejas? Fíjense que ni eran muchas, eran pocas. ¿A quién has dejado esas pocas ovejas? ¿Qué ministerio tan pobre que tú tienes? Ja kenen huostaan jätit ne lammasparat siellä vuorella? Pero ese pobre, con pobre ministerio, unas pocas ovejas. Ja tämä, jolla oli tämmöinen surkea palvelutehtävä ja muutama onneton lammas, Gracias a ese pobre, niin kiitos tälle surkealle tytölle, menospreciado por su padre y por sus hermanos. jota hänen omat veljensä ja isänsäkin väheksyivät. Y después celado y perseguido por Saúl. Ja myöhemmin häntä sitten vielä Saulkin painosi. Ese insignificante Tämä merkityksetön henkilö, para los hombres, joka oli ihmisille siis merkityksetön, pero grande en el corazón de Dios. mutta Jumalan sydämessä suuri, No porque fuera perfecto, no era ei perfecto. hän kuitenkaan täydellinen ollut. Nos dejó básicamente el libro de los Salmos. Eli hän jätti meille käytännöllisesti katsoen tuon psalmien kirjan, Lo que te dice que la espiritualidad no se mide por lo tanto que tú hagas, Hengellisyys ei näy niin paljon siinä, mitä sinä teet, por lo tanto que yo haga, eikä niin paljon siinä, mitä minä teen, sino por lo tanto que estás con el Señor, vaan siinä, kuinka paljon aikaa vietät Herran kanssa, por lo tanto que pasas tiempo con Él, kuinka paljon vietät aikaa hänen kanssaan. por lo tanto que así imperfecto como eres, Ja niin epätäydellisenä kuin oletkin, Él es tu Dios hän on sinun Jumalasi y tú eres su hijo. ja sinä olet hänen poikansa. Y pasas tiempo con Él, deleitándote en Él. Ja käytät aikaasi viettäen hänen kanssaan ja riemoiten hänessä. Y dice, yo conozco tu soberbia, lo juzgó además, yo conozco tu soberbia y la malicia de tu corazón, o sea, tienes un corazón malo, fue lo que le quiso decir. Ja tämä veli sanoi, että minä kyllä tunnen sinun julkeutesi ja pahan sisusi. ¿Qué importa lo que alguien piensa de ti? Mitä väliä sillä on, mitä joku ajattelee sinusta? Aquí le estaban diciendo a él que tenía un corazón malo. Ja tässä veli sanoi, että Davidilla sydän oli niin kuin A ver si paha. cuando leemos los salmos, vemos ahí cantos hechos por hombre de un corazón malo. Ja kun luemme psalmeja, niin näemmekö siinä sellaisia lauluja, jotka on tehnyt ihminen, joka sydän on pahaa täynnä. Pero miren el versículo 29, que genial. Mutta luetaan tämän jae 29. Como este versículo, sin explicar nada, habla acerca de cómo David era todo el tiempo menospreciado por su familia.
Ja tämä jae 29 kertoo siitä, miten hän oli koko ajan niin kuin väheksytty perheensäkin keskuudessa. Y como todo el tiempo lo tenían a él por lo último de lo último. Ja häntä pidettiin niin kuin kaikista viimeisimpänä. Porque David respondió en el versículo 29, ¿qué he hecho yo ahora? Ja David sanoi siinä, että mitä minä nyt olen tehnyt. O sea, aunque no había hecho nada malo, Vaikka hän ei ollut tehnyt mitään pahaa, él vio que estaban enojados con él. niin hän huomasi, että he olivat nyt jo vihaisia hänelle. Pero en español, esa palabra, ¿qué he hecho yo ahora? ¿Y ahora qué he hecho? Ja espanjaksi tämä siis, mitä minä nyt olen tehnyt. Habla acerca de un agotamiento interno que hay en David. Se puhuu, Agotamiento, agotado, se puhuu cansado. siitä semmoista niin kuin uupumuksesta, mikä Danielilla oli sisimmässään, En su alma. hänen sielussaan. Será por eso que no es casualidad que en varios de sus salmos dice, cansado estoy de menosprecio. Ja monissa psalmeissa hän puhuu siitä, miten hän on väsynyt siihen väheksyntään. ¿Qué he hecho yo ahora? Mitä minä nyt olen tehnyt? ¿No es esto mero hablar? Eikö tällä saa edes puhua? Y vemos cómo Dios usó a este David Ja sitten näemme, kuinka Jumala käytti tätä Daavidia, para derrotar a aquel filisteo. jotta hän pystyi sitten tuhoamaan tämän filistealaisen. Pero ahora vemos ahí a la autoridad legal que era Saúl. Ja nyt voimme nähdä sen laillisen auktoriteetin, joka oli Saul. Y ahora vemos a este Saúl también menospreciándolo. Mutta huomaamme, että Saul myös väheksyi Daavidia. En versículo 33 le dice, incluso lo desanima, no podrás tú ir contra él. Eli Saul sanoi Daavidille, ei sinusta ole taistelemaan tuon filistealaisen Tú kanssa. eres un muchacho muy joven. Sinähän olet vasta poikana. Otro que también está juzgando por las apariencias. Toinen myös, joka tuomitsee Daavidia niin kuin ulkomuodon vuoksi. Y le dice, no vas a poder con él. Ja hän sanoi, että et sinä pysty. Y bueno, David se vio obligado a hablar un poco de sí mismo. Ja niinpä Daavid joutui puhumaan, niin kuin, kertomaan omasta itsestään. No hubo nadie que hablara acerca de David con verdad. Koska ei ollut ketään, joka olisi puhunut Daavidista niin kuin totuudella. No hubo nadie que mostrara admiración por David de verdad. Ei ollut ketään, joka olisi osoittanut sellaista kunnioitusta tai ihailua Daavidia kohtaan. Entonces David fue que tuvo que responder que él había matado muchos osos y defendía siempre a las ovejas, y bueno, ahí él dice de qué manera lo hacía. Ja David joutui sitten itse kertomaan, miten hän lampaita paimentaessaan oli joutunut tappamaan leijonan tai karhun. No obstante, lo trataron de meter también en un molde. Hänetkin yritettiin laittaa niin kuin sellaiseen muottiin. Y el rey le dijo, bueno, ponte mi armadura. Ja kuningas sitten sanoi, että laita sitten minun taisteluvarustukseni päälle. Y todos sabemos ya que aquello no funcionaba. Y David dijo, yo uso mi método, que mi método no es el de ustedes, su onda. Y así fue que, con la ayuda de Dios, venció al gigante. Mutta David sitten sanoi, että hän ei niin kuin käytä tällaisia, vaan hän käyttää niin kuin sitä omia aseitaan, joka oli se hänen kivensä ja linkonsa. Para ir terminando, quiero decir Ja tähän vielä lopuksi tahdon sanoa, que no debemos juzgar por las apariencias. eli meidän ei tule tuomita ulkokuoren mukaan. Y también que debemos depender de Dios a la hora de hacer elecciones. Ja meidän täytyisi olla niin kuin riippuvaisia Jumalasta silloin, kun teemme valintoja. Y que hay diferencia entre la llamada democracia y teocracia. Ja on ero niin kuin, demokratialla ja teokratialla. Y que cuando el hombre escoge el gobierno de Dios,
Ja silloin kun ihminen valitsee Jumalan valtakunnan y los métodos de Dios, ja Jumalan tavat, Jumalan metodit, a lo mejor después tiene que encontrarse luchando contra eso, niin hän monesti sitten joutuu taistelemaan sen puolesta. contra el fruto de su propia elección. Ja hän joutuu niin kuin taistelemaan sitä omaa opetustaan, omaa oppiaan vastaan. Bueno, fue básicamente un recuento, pero quisiera orar ahora también un poco antes de terminar. Eli tässä lopuksi haluaisin vielä rukoilla. Y Señor, te damos las gracias Herra, me kiitämme sinua por tu palabra. sinun sanastasi. Te damos las gracias porque tu palabra es verdad. Me kiitämme sinua, koska sinun sanasi on tosi. Y pedimos que, como dice tu palabra, ella no vuelve vacía, Ja niin kuin sinun sanasi se sanotaan, se ei tyhjänä palaja, sino que cumple el propósito por el cual la enviaste. vaan se täyttää sen tarkoituksen, minkä vuoksi sinä sen lähetit. Que esa palabra lleve fruto en nosotros. Ja että tämä sana tekisi hedelmää meissä. Gracias, Señor, que tú eres bueno. Kiitos Herra siitä, että sinä olet hyvä. Líbranos del error Herra, pelasta meidät virheistä y líbranos del espíritu de engaño. ja vapauta meidät En el nombre de Jesús. semmoisen erehdyksen hengestä. Gracias.